hyssy on valkoinen. Maito vai pakkas ilman? Lähden kuljettamaan kieltäni rautatankoa pitkin. En tunne mitään, kieleni puutuu ja pakkanen maa. Täällä on hankalampi lavastaa mitään. Lumihiutaleita katosta leijailemaan. Pysyttäis vähän vaatetta pois. Aika pitkälle samaan kokoisia kai. Ja siinä on samaan verran tuota äijää suunnilleen kuin tätä, mitä oli tuolla ja näin. Luontevasti nuo teoksille mitään nimiä. Niin se on. Sitten jos laittaa nimetön, niin sekin kuulostaa jotenkin. Näyttäisi siltä, että siinä olisi voitu käyttää valokuvaa pohjana. Että siinä on ollut niinku valokuvalla jotakin tekemistä tämän teoksen kanssa. Että tavallaan me ei hahmoteta jäsenillä ympäristöä tällä tavalla. Siinä on vähän elementit on tämmöisiä pehmeitä ja luonnonmukaisia, mutta sitten yhtäkkiä tämä onkaan todennäköisesti kiikkuihin liittyvä systeemi. Mutta joka tapauksessa niin tämä arkkitehtuurinen elementti täällä niin tulee yllättävän voimakkaaksi. Ja sitten tapahtuu just tämmöisiä, että ei saa sävyjä aikaisesti. Siitä tulee helposti semmoista kovaa meininkiä. Että tavallaan tässä tulee aika kylmä. Mielenkiintoinen työ aiheensa ja sommittelunsa puolesta. Siinä on tuommoista meininkiä, että se valo on niinku aika tärkeässä asemassa tässä teoksessa. Mä tykkään siitä impressionistilta, kun kysyttiin, että mikä on sinun aiheesi. Ja ne vastasi aina, että valo. Jos joku kysyy, että mitä olit maalaamassa, että maalasitko sä meidän naapurin muijaa vai ketä sä, niin ne sanoi, että minä maalasin valoa. Elikkä se lähtökohta, että mä olisin sitä mieltä, että aina kannattaa miettiä, että missä valaistuksessa joku asia on ja ja se valo olisi se lähtökohta. Se viitteitä semmoiseen niinku mielikuvitukselliseen karikointiin, mutta sitten siinä on aika realistisiakin asioita. Ja siinä on niinku kumpaakin, että täällä on paljon sävyjä, jotka on hirveän todellisen näköisiä. Ja sitten on nämä kalat, jotka on vielä ahistuneen näköisenä. Pyöri. Ovela työ. Se on tosi mehukkaasti heitetty valkoiselle pohjalle hurjaa värejä valuttamalla ja tulee niin kuin Miro mieleen. Mulla on tuossa yksi elokuva, missä Miro kävelee hiekkarannalla ja tekee semmoisia lapsenomaisia töitä. Ja se on vanha äijä ja ne työt on niin iloisia irrotteluja ja sillä on isot uima-altaat ja tyttäret juoksentelee siellä hymyysuissa. Se Miron elämä näyttää niin valoisalta sinne vilimissä. Se on maailman yksinkertaisin, että mikä on taulu. Sehän on kukkapurkki keskellä työtä. Nopeita töitä paljon. Niin mulle tulee semmoinen olo, että mä en saa otetta siihen. Niin silloin joku tekniikka, jossa joutuu koville kiveä tai puuta veistämään, niin taas se rauhoittaa. Jäätyne värit, niin tuota, niin tuli semmoisia kukkia täyteen, samanlaisia kuin ikkunassa on ne kiteet, niin ne oli tosi hienoja. Että tekniikoita voi itsekin vahingossa tai tahallaan keksiä ja kehitellä. Että ei tarvitse aina tehdä niillä jutuilla, mitä muut on tehnyt sitä taidetta. Tämä on niin hallitseva työ, että aloitetaan siitä. Tämä muistoaihe, niin näköjään se lapsuus tietysti tulee monelle mieleen, vaan ne olla lähempiäkin ne muistot. Tuossa on tosi semmoinen positiivinen meininki väreissä ja ilmeissä. Se, että se on sommiteltu aika lailla semmoisiin kuin naivisti, että symmetrisesti tässä keskellä kaksi ponia ja kaksi tyttöä ja mehukas keltainen ja näin poispäin. Siinä on tavallaan
se on niin tehokas tuo piirustuksen jälki, että miten tuokin tyttö tuossa hymyilee, se oikein irvistää päästä. Kyllä on hauska. Se on niinku, se kääntyy vähän niinku ironian puolelle. Että laukkaava hevonen. Sehän aikanaan kiisteltiin ennen valokuvan keksimistä, että miten ne hevosen jalat menneet. Ei sitä saa selvää, että onko hevosella kaikki jalat yhtä aikaa ilmassa vai ei. Mä en muista, miten siinä kävi. Ilmeisesti ne on ilmassa jonkun aikaa. Ei me nähdä, että minkä väriset silmät sillä on. Tai lentokone lentää meidän ohi, niin ei me nähdä sillä ikkunassa nakottamassa ihmisen päin. Tai liikkuvat asiat, jos ajatellaan jotain koskea tai huomattavasti. Yhtä tummalla. Jos haluaisi, että tämä jalka olisi takana ja tämä eessä, niin tämä olisi pitää vähän voimakkaammin ja tuo vähän kevyemmin, niin olisi ollut tilallisesti ne rakennettua niin, että ne ei näytä, että ne on kiinni toisissa. Jos ajattelette anatomisesti, niin eihän hevonen juokse niin, että sillä on jalat ristissä toisin. Joo, luotaanko itse. Teillä on taidennäyttelyssä esillä ja vierekkäin tällä tavalla. Joo. Kyllä just sitä, että jos sillä on joku muu funktio, niin tämä laitetaan sen kautta. Elikkä olisipa hyvä, kun olisi vaan alakomentaa alusta. Niin tavallaan sekin antaa omaa tunnelmaansa siihen. Se, mitä mä niinku pidän hyvänä siinä ja mielenkiintoisena, että olet saanut niin kaksi totaalisen erilaista tunnelmaa aikaiseksi. Tämmöisen aiheistuneen apatian ja sitten tuollaisen räiskyvän meiningin. Jollakin tavalla sitten mä niitä katseen suuntia vaan mietin sitä, että jos ne olisi ollut toisinpäin, että ne olisi hakenut toisiaan nämä ihmiset, vai onko ollut ihan ajatuksellinen lähtökohta, että ne on niin kuin poispäin toisistaan kumminkin. Että se on aika ratkaiseva asia kanssa, miten tätä teosta katsotaan, että tuo lähtee yksin mököttämään vai sitten, kun on parina näin, niin silloin se haluaa kertoa toisille, että mua vituttaa. Se niin kuin, muuttuu se tilanne ihan täysin. Sympaattinen. Tuntuu, että tämä telinekin sopii. Meillä on tämmöiset sodanaikaiset telineet täällä, että on värejä hirveästi. Tuntuu, että tähän tämä telinekin sopii, että tämä on niin kuin samassa teossa. Tuo sininen on hyvä tuossa, se jatkuu tuolla. Laittaa joku nimetille töille, niin kyllä se nimikin vaikuttaa, varsinkin ei-esittävässä työssä. Miten tuo on käsitelty, tuo sivellin käsittely ja muu, niin se menee komeasti. Se on niin kuin kerralla nopeasti heitetty siihen ja sitten on nuo rautalangat heitetty päälle. Jollakin tavalla mä tykkään tuosta työstä. Joku, ehkä tuo ilmeen symmetrisyys, että se on vähän sellainen yksioikoinen, se on kerralla selvä, kun sitä katsoo. Mutta kaikin puolin yksinkertainen ja selkeä työ. Ja se, että jos lisää jotakin materiaalia työhön, niin se pitäisi palvella sitä tarkoitusta, että se ei ole vaan joku tarpeeton koriste siellä. Niin tavallaan tuommoinen herkkien mustien lankojen pujottelu tuossa ympärillä, niin se katiska sopii siihen hyvin.